Turku, Suomen vanhin kaupunki ja Turun normaalikoulu, Turun yliopiston harjoittelukoulu. Olemme saaneet ainutlaatuisen tilaisuuden päästä seuraamaan, kun tänne kokoontuu ryhmä erityislaatuista lajia, suomalaisia opettajia. He ovat tulleet eri puolilta maata, Pohjanmaan lakeuksilta, Savon syvistä metsistä ja jopa Helsingistä saakka. Mutta he eivät ole täällä turhaan. He ovat täällä oppimassa, kohtaamassa ja ehkä hieman hämmentymässä. Tässä dokumentissa seuraamme, kuinka nämä opettajat sopeutuvat, kuinka he löytävät yhteisen kielen tai ainakin yhteisen kahvitauon. Olemme todistamassa aitoa kohtaamista turkulaisen opettajan kanssa. Katsotaan, miten tässä käy. Niin, mites ne kahvitauot täällä päin toimii? No, sä meet niinku tosta sit vaan niinku kahvelle. Tää? Turun murteessa tost niinku sit vaan tarkoittaa käytännössä mitä tahansa. Mutta tässä tapauksessa se tarkoitti, että kahville mennään nyt ja sen jälkeen ohjelma alkaa. No kuin sä tänne tulit? Junalla? Ei, en mä sitä meinannut, kun mä ajattelin, että miksi sä tänne tulit? Niinku kuin sä tänne tulit? Siis miksi mä tänne tulen? Mä ajattelin, että tarkoitit miten. Turussa kui ei tarkoita miten, vaan miksi. No ketä sun kanssa oli? Siis ketä mitä? No ketä sun kanssa niinku tuli, siis ketä ne niinku oli? Siis kuka? Ajattelin jo, että kysyt, että ketä ne oikein luulee olevansa. Turussa ei ole kuka-sanaa, on vaan ketä. Ketä kuuluu, ketä tietää, ketä tulee. On suositeltavaa olla kysymättä miksi. Alkaa kuulostaa ihan rikossarjalta, että ketä teki, ketä oli paikalla, ketä näki. Ja kui. Kui on miksi, ketä on kuka, älä kyseenalaista. Ja tässä on sitten tää, niinku tää meidän föri. Ja tässä on tää meidän hieno joki. Ja täällä förillä pääsee sit tuolla puolella ja tällä puolella. Turku. Joo. Siis onko se joku taideteos vai kulkuväline vai mikä? Ei kun tää on elämys. Ja tää on ilmanen. Föri on siis ilmainen lautta, joka kulkee Aurajoen yli. Se on turkulaisille pyhä, täysin korvaamaton. No nyt ollaan täällä puolella jokkeen. Mut jos halutaan torilla, niin sitten me mennään toispuolella jokkeen. Mut siis kummalla puolella me nyt ollaan? No siis tällä puolella on sivistys ja toispuolella on kaupankäynti. Ja siinä välissä on föri. Juste. Turkulainen ei koskaan käytä ilmansuuntia, vain jokea. Joki on kompassi ja navigaattori. Hei, voidaanko me mennä tulla hissillä? Sä meinaat tätä meidän funikulaaria. No, se saattaa toimia tai sit se ei toimi. Onko se rikki? No se saattaa olla, tai sit se ei oo. Mut hei, meillä on sivu sille. funikulaari.fi. Funikulaari on kuin turkulainen arvoitus. Se ei yleensä toimi, mutta silti sen kuuluu olla siinä. Aina voi koittaa onneaan. Monet ovat yrittäneet, mutta harvat ovat nousseet. Kuten kaikissa monimuotoisissa ekosysteemeissä, myös täällä kesäpäivillä Turussa erilaiset lajit kohtaavat. Murteet sekoittuvat, ilmansuunnat menettävät merkityksensä. Ja funikulaarin toiminta pysyy mysteerinä.
Turkulainen ei kysy miksi, vaan kuin. Hän haluaa tietää kuka, vaan ketä. Ja joen yli ei mennä kartan mukaan, vaan tunteella. Mutta lopulta heitä kaikkia yhdistää sama kutsumus. Opettaa, oppia ja välillä eksyä toispuol jokkeen.